kaikille. Nimeni on Olli Kotro. Työskentelen Brysselissä europarlamentaarikko Laura Huhtasaaren avustajana ja olen hyvin otettu siitä, että saan olla myös Suomalaisuuden liiton jäsen ja saan myöskin pitää täällä liittopäivillä puheenvuoron. Kuten huomataan nyt käynnissä olevasta yhteiskunnallisesta kuohunnasta ja keskustelusta, niin uhattuna ei pelkästään ole suomen kieli, vaan myös suomi. Vaikka liitto on puoluepoliittisesti sitoutumaton, koen silti tarpeelliseksi tuoda esiin sen, että elämme nyt todellista vaaran vuotta. EU-liittovaltiokehitys etenee huolestuttavaa tahtia ja koronavirusepidemiaa, joka sinänsä on toki vakava sairaus, käytetään keppihevosena EU-liittovaltiokehityksen edistämiseen. Ne ajatukset, joita tänään eduskunnassa keskusteltu ja huomenna siellä käsiteltävä paketti käsittelevät, ovat itse asiassa hyvin vanhoja ajatuksia. Pitää muistaa, että Ranskan presidentti Emmanuel Macron ehdotti eurobondeja, eli EU-maiden joukkovelkakirjalainoja, jo aikaa sitten. Samoin hän ehdotti euromaille jopa omaa jonkinlaista parlamenttia ja ties mitä muuta. Korona onkin ollut todellinen lahja eurofederalisteille ja euroglobalisteille. Suomessa on mielenkiintoista havaita, missä jakolinjat nykyään menevät. Minun mielestäni jakolinjat eivät enää mene vanhassa oikeistossa. Oikeisto vastaan vasemmisto vastakkainasettelussa. Jakolinjat menevät oikeastaan aivan eri asioissa. Ne menevät siinä, kuka on globalismin ja EU-liittovaltion kannalla, kuka on taas suverenisti ja itsenäisen Suomen kannalla. Itsenäisyysmielisiä löytyy niin vasemmalta, keskeltä kuin oikealtakin. Tämä on syytä muistaa. Teen näistä oikeisto-vasemmisto-vastakkainasettelua ei kannata luoda. On havaittavissa, että monet vasemmistolaisiksi mainitut tahot äänestävät aivan samalla tavalla kuin ne, joita pidetään nykyaikana niin sanottuina oikeistolaisina. Suomalaisuuden liiton tarkoitus ei ole millään tapaa vanhentunut. Suomalaisuuden liiton asia ja se, mitä se edustaa, on tänään ja nimenomaan juuri tänään ajankohtaisempi kuin koskaan. Suomenkieliset ovat omassa maassaan jonkinlaista paaria luokkaa. Edelleen tavallinen veronsa maksava virtanen tuntuu olevan yleinen sylkykuppi. Ruotsin kielellä Suomessa pääsee kätevästi yliopistoon helpommin kuin suomen kielellä. Opiskelija-asunnot ja siirtolapuutarhapaikat järjestyvät helpommin. Kuten joku joskus taisi sanoa, kyseessä on valmiiksi pehmustettu elämä, jos elät sen ruotsiksi. Suomenkielisiin kohdistuva avoin syrjintä on Ahvenanmaalla arkipäivä. Kukaan ihmisoikeustaistelija ei ole huutamassa suomenkielisiin kohdistuvasta syrjinnästä Ahvenanmaalla. Suomen kielen asiaa tulee ajaa edelleen. Sitä tulee ajaa aloittein, kansalaisaktivismin voimalla ja sitä tulee myöskin pitää yllä kaikessa muussa liiton toiminnassa, mukaan lukien sukukansayhteistyö. Suomi on, kuten alussa sanoin, jonkinlaisella vedenjakajalla. Suomalainen on kuin, tai oikeastaan Suomi on kuin teini, joka hakee vielä omaa itseään. Emme ole kyenneet rakentamaan kansakuntaa, jolla olisi itsetuntoa sanoa, että olemme ylpeitä kielestämme, olemme ylpeitä itsestämme. Meidän ei tarvitse hakea hyväksyntä. Tämän itsetuntopuutteen globalistit tietävät erittäin hyvin.
Sitä myös käytetään julkisessa keskustelussa erittäin taidokkaasti. Mitä ne meistä nyt ajattelevat? Mitä Suomesta nyt sanotaan? Nämä ovat ne iskulauseet, joilla perustellaan aina sitä, kuinka Suomi ei voi sanoa milloin millekin asialle ei. Haluan tämän puheenvuoron myötä toivottaa kaikille liittopäivien osallistujille aktiivista keskustelua, erittäin hyvää suomalaisuuden ja J.V. Snellmanin päivää. Ja toivon ja samalla tiedän, että se kansallinen palo, joka meidän kansassamme vielä on, se tullaan vielä herättämään henkiin. Ja Suomen lippu ja kieli tulee näkymään ja kaikumaan tulevaisuudessa entistä kirkkaammin. Viimeistä sanaa tässä taistossa ei ole vielä sanottu. Kiitos huomiostanne.